Kiitos. Ei se mitään. Satu Tuomisto, kuule, miksi sä pyysit mua mukaan? No, siis mä olin kuunnellut vaan siis suomalaista musiikkia ja suomalaisia tekijöitä. Ja sitten mä ihan hirveästi tykästyin sun sanotuksiin ja sun biiseihin, niihin vanhoihin. Ja sit mä ajattelin, että vitsi, oispa tosi siistiä tehdä myös töitä. Mitäs tässä on nyt, että lähtisit sä tämmöiseen nykytanssiprokikseen mukaan ja olihan se nyt ihan häkellyttävä kysymys. Musta se on aika hauska, kun sä sanoit että asenneiskelmää. Ja sit mä jotenkin mietin sitä, että no ehkä mä teen asenne nykytanssia. Että tää on silleen niinku asenneesitys. Joo. Satun kanssa puhuttu semmoisesta niin perusesteettisestä ratkaisusta tälle meidän koko esityksen tavallaan se, että se olisi vähän silleen niin kuin rockihenkinen ja lähtisi ehkä siitä niin kuin enempikin siitä rock-konserttiajatuksesta kuin perinteisestä tanssiesityksestä. Eli niin kuin sen lähtökohdan mukaisesti meillä olisi niin kuin alue, jossa tanssitaan, olisi korotettu ja yleisö lähestulkoon pääsääntöisesti seisoisi. Oisit sä mieluummin keittiössä vai pöydällä? Aika paha. Mä luulen, että pöydällä. Onko sulla jotain kriteerejä, mitä sä haluat niinku tältä keittiöpöydältä? Siis mä haluaisin, että se olisi aika villi ja aika koskettava ja aika hauska. Tykkää se semmoista niinku leijailevahkoa, rauhallisehkoa. Et sä lähdet kaikkeen heti mukaan ja on niinku kumminkin tosi hyvä fyysinen niinku ymmärrys kehosta ja ihan hirveä luottamus tanssioihin, mikä on mun mielestä tosi mahtavaa niinku ihan fyysisesti. Mutta totta kai se, että eihän niinku luovuus ja taiteilijuus ole sinänsä erilaista, että onko se tanssitaiteilija vai mitä sun keittiöpöydällä tapahtuu? Kaikkea hämmennystä ja vatkaamista. Se on mun mielestä keittiö. Mä ehkä oikeastaan viihdyn kaikkein eniten keittiössä. Joo. Se on vähän semmoinen niinku kohtaamispaikka. On. Oot sä ollut keittiössä? En mäkään, mutta ehkä kohta.